Eikö niin, että sä, jos joku rakastat yllätyksiä? Mulla on tämmönen käsitys. Onko tieto oikein? Puhuitko yllätyksistä? Yllätyksistä. Tsekkaas tää. Tiedätkö, mikä tää on? No täytyy, kun sä tiedät, että mulla on okuläärit sen verran miinus kakkosella, että kyllä mä näen sinne asti jotakin. Tuo muistuttaa jotain lökäpöksyä, mutta en tiedä, kuka hän on. No kato, sehän on sillä tavalla, että A-tyypin ja sun vuonna 99 julkaistu klassikko single Ihanaa leijonat ihanaa. Sehän tietysti myy platinaa jo silloin, se on aivan selvä asia, mutta nyt se on myös striimauspalvelussa ylittänyt 2 miljoonan rajan, eli kultalevy rajan. Onneksi olkoon. Voi kiitos, ja oikeastaan muisti virkistäväksi voisi kertoa kaikille ja terveisiä A-tyypin pojille, että aikanaan vuonna 1999, kun kävimme pokkaamassa tuo platinalevyn, niin kaverit ajoivat siinä kaivopuistoa ympäri limusiinilla. Meikäläinen tuli vanhalla traktorilla kotoa hakemaan sitä platinalevyä, että terveisiä pojille vaan, ja kaikki rahat on mennyt, toivottavasti myöskin teillä. Sehän tuntuu suorastaan hunajaiselta. Tämä ei liity millään tavalla turkulaisuuteen, mutta hunajaltahan se tietysti tuntuu, kun pääsee tosiaan kultalevylaulajaksi. Ja niin kuin sanottu, niin sen verran kuitenkin tuota musiikkipohjaa on, että uskaltaa kävellä pääpystyssä, vaikka kaiken maailman renkutuksia on tullut tehtyäkin. Sun pitää ruveta pikkuhiljaa miettiä, että mihin kohtaan olohuoneeseen enää raivaa tilaa kultalevylle. Se nimittäin pitää sinne tietenkin laittaa. Täälläkin on hyrälty koko päivä tätä klassikkoa. No mä arvaan sen, ja siinä on, kun katsoo tuota kaksikkoa, niin siinä on ilman muuta keskellä rumpali ja toisella puolella on basisti, niin mehän saadaan porukka kasaan ja Niikko voi soittaa tamburiinia. Joo, voin vahvistaa, että laulajaa täältä ei kyllä löydy. Eikä sua otettaskaan, mutta saat kilkuttaa tamburiinia ja triangelia.